Tervehdys ja terveisiä täältä eduskunnan takapihalta. Sosiaaliturvakomitea kokoontui tällä viikolla kolmatta kertaa ja nyt aletaan päästä pikkuhiljaa itse asiaan. Komitean työ on alkanut siitä, että me aluksi on määritelty ongelmia, joita nykysosiaaliturvasta löytyy. Ja nyt ensimmäisenä meillä oli ihan konkreettisessa käsittelyssä sosiaaliturvan monimutkaisuus. Sosiaaliturvan monimutkaisuus johtuu aika monesta erilaisesta asiasta. Meillä on tietysti ihmiset nykyisin aika monen eri järjestelmän piirissä samaan aikaan. Aika yleistä on jopa, että ihminen saa samaan aikaan asumistukea, työmarkkinatukea, toimeentulotukea ja tämän lisäksi ehkä jotain erilaisia muita etuuksia jopa. Ja tämä aiheuttaa sitä, että on vaikea pysyä selvillä siitä, että mitkä ehdot niihin omiin tuloihin, toimeentuloetuuksiin liittyy tai minkälaisilla tavoilla niitä toimeenpannaan, miten esimerkiksi eri päivinä maksetaan eri etuuksia. No, tämä eri järjestelmien päällekkäisyys on yksi aika iso ongelma, joka aiheuttaa sitten myös esimerkiksi kannustivaikeuksia. Ihmisen on vaikea ottaa työtä vastaan, kun samaan aikaan pitää miettiä, miten sovitellaan juurikin sitä asumistukea ja työmarkkinatukea tai työttömyysturvaa samanaikaisesti. Meillä on näissä eri järjestelmissä myös paljon samalta kuulostavia sanoja ja määritelmiä, joilla on kuitenkin eri sisältö. Ja tämä aiheuttaa myös monimutkaisuutta. Esimerkiksi tulo tai tulojen käsite saattaa olla ihan erilainen. Voidaan ottaa erilaisia asioita huomioon tuloina eri etuuksissa, tai vaikkapa perhe tai ruokakunta voi olla erilainen sisällöltään eri etuuksien osalta. Myös nämä nimenomaan maksupäivät ja hakeminen voi poiketa tai poikkeaa eri etuuksien välillä. Ja tämä aiheuttaa semmoista epäselvyyttä ja epäjohdonmukaisuutta näiden etuuksien välille, missä ihmisen on tosi vaikea lopulta sitten niin kuin luovia ja löytää se oma etuutensa, johon on oikeutettu ja jonka oman elämäntilanteeseensa tarvitsee. Sitten kun mennään vielä vaikeampiin elämäntilanteisiin, esimerkiksi työkyvyttömien ihmisten tilanteeseen, niin meillä puhutaan ammatillisesta työkyvyttömyydestä tai sitten ihan tämmöisestä juridisesta työkyvyttömyydestä. Ja näiden erilaisten määritelmien välillä ihmisille syntyy ymmärrettävästi tosi paljon hämmennystä. Toisaalta oman monimutkaisuutensa tähän järjestelmään tuo myös se, että meidän järjestelmä on syyperusteinen ja näitä etuuksia halutaan kohdentaa nimenomaan niitä tarvitseville. Eli syyperusteita on työttömyys, sairaus, lapsen huolto tai muu vastaava tämmöinen syy, mitä varten meillä on erilaisia järjestelmiä ja nämä erilaiset määritelmät aiheuttaa omalta osaltaan tätä monimutkaisuutta, joka osittain on myös perusteltua. Eli jotta me saadaan mahdollisimman tehokkaasti kohdennettua etuudet niitä tarvitseville, niin jonkin verran tarvitaan kuitenkin aina myös näitä määritelmiä, eikä kaikesta voida luopua. Toisaalta me ollaan luotu aika paljon byrokratiaa väärinkäytösten estämiseksi. Ja nyt voi olla, että ollaan menty väärinkäytösten estämisessä jo niin pitkälle, että itse asiassa estetään myös ihmisten aito tarpeeseen perustuva etuuksien käyttö. Ja meillä on enemmän alikäyttöä kuin mitä tätä väärinkäyttöä on pystytty ehkäisemään. Eli voi olla, että tässä järjestelmän epäluuloisuudessa on menty jo liian pitkälle ja nyt olisi tarvetta hiukan keventää byrokratiaa, no aika paljonkin itse asiassa keventää byrokratiaa ja lähteä yksinkertaistamaan järjestelmää. No miten tämä tehdään? Tärkeintä olisi nyt lähteä nopeasti liikkeelle siinä, että näitä eri lakien määritelmiä yhdenmukaistetaan, tuodaan ne perhekäsitteet, tulokäsitteet, erilaiset aikamääreet samalle viivalle, saman sisältöisiksi eri lakeihin. Ja sitten sen myötä lähdetään tuomaan meidän koko tätä etuusjärjestelmää yhdeksi systeemiksi, jossa on käytännössä hyvin samankaltainen etuus riippumatta siitä ihmisen elämäntilanteesta. Totta kai joustoa täytyy aina olla. Eri elämäntilanteissa tarvitaan hiukan erilaista tukea ja varsinkin erilaisia palveluita, mutta näiden määritelmien pitää tulla mahdollisimman lähelle toisiaan niin, että lopulta pitkällä aikavälillä päädytään yleisturvaan, jossa meillä on yksi etuus, joka on eri elämäntilanteissa joustavasti ihmisten käytössä ja johon ihmiset voivat luottaa, voivat ennakoida, että työn vastaanottaminen kannattaa kaikissa tilanteissa ja toisaalta, että elämässä kannattaa ottaa riskejä ja kannattaa, voi luottaa siihen, että järjestelmä pitää huolta ja toimeentulo, viimesijainen toimeentulo on turvattu kaikissa tilanteissa.